settiä, painoa 91 kiloa. Korro on harrastanut kappaluhelua lähes koko aikuisikäänsä. Lukkopaineja ja vapaaottelua, josta on siirtynyt nyt kokonaan nyrkkeilyn kentille. Ja nyt käynyt kilpailun vieressä 2 vuotta ja hänen sarjassa amatööreissä on alle 91 kiloa. Vastassa Jarmo Malinen. Sarjoihin 63,5 71 kiloa. Näissä sarjoissa miehiä aina eniten. 2 kertaa miesten SM3 nyt painoa tällä hetkellä 83 kiloa. Pelkästään 3 minuuttia. Yeah.
Vapaa!